lämpöhousuja pois. Ei varmaan tarvita enää. No, ne voidaan pitää vielä. Joo, täällä on vähän vilpoinen keli. Täällä on -1 täyttää toi mittari. Ja joo, mulle näyttää olevan aika lailla valmiita tästä näin. Eli kunhan mä saan tämän vetskarinkin. Joo, tervetuloa viidensiin viikonlopputreeneihin. Ja nyt olisi vuorossa sitten kuntotesti. Seuraava testi on treeni 10 ja 15 ja niin edelleen. Eli eka lämmitellään 5 minuuttia. Sen jälkeen tulee 5 eri liikettä, mutta 3 sarjaa, eli yhteensä 15 liikettä. Ja sen jälkeen 5 minuutin loppuvennyttely. Ja nyt tällä kertaa me ei kelloteta yksilöllisiä liikkeitä, vaan lasketaan toistot ja kellotetaan kokonaisaika. Eli jokainen pistää oman ajastimen päälle jostain puhelimesta tai jostain ja katsoo kellosta, milloin aloittaa. Ja katsoo, että kuinka kauan kestää tähän koko sarjan läpivienti. Ottakaa vinossa. No ei se ole suorassa jälkeen, ihan sama. Joo, eli ottakaa itse aikaa omasta treenistä ja sitten seuraavassa kuntotestissä pystyy tehdä ihan tasan samoilla variaatioilla, mitä ikinä päätkää tehdä. Pystyy vähän vertailemaan aikaa, että onko parantunut. Ja todennäköisesti on, jos pysyt vaan liikkeessä tässä säännöllisesti, vaikka näissä viikonlopputreeneissä tai sitten jossain omissa, mitä ikinä sä teetkään, liikuntaa. Ja tosissaan kuntotestiohjelma 3 kierrosta, 10 toistoa per liike, eli yhteensä 30 toistoa per liike. Ja jokainen tekee oman variaation, oman fiiliksen mukaan liikkeistä, mutta muista tehdä ne samat variaatiot sitten ensi kerralla, niin sitten tulee vähän tämmöistä vertailukohtaa. Tai sitten sä voit tehdä ensi kerralla vähän vaikeammin. Jos haluat, mä voin näyttää tässä muutamat tämmöiset esimerkit ensin, ja sitten aletaan lämmittelee, ja sitten aletaan tämä varsinainen treeni. Joo. Eli meillä on 5 harjoitusta, on tämmöinen burpee, eli yleisliike, on tietääkseni suomeksi sitten. Tehdään 10 semmoista salkku, vatsaa, voi tehdä munkilaisia vatsoja. Sitten 10 kyykkyä, sitten 10 leveätä mountain climbersia. Ja siinä on 10 toistoa per puoli, per jalka, eli yhteensä 20 toistoa. Ja sitten 10 lankkua tämmöisillä käsivarsinousuilla, mä en keksinyt se mitään hyvää nimeä. Eli siitä tulee 20 toistoa yhteensä. Eli siinä on 1 kierros sitä, sitten toinen kierros ja 3 kierros. Ja jotta pysyy jotenkin kärryillä näistä kierroksista, niin mä unohdin tämän ihan kokonaan. Mä käyn jonkun tikun. Ota tää 3 jotain asiaa. Ota vaikka 3 kiveä täältä. No niin, nyt mulla on tässä 3 kiveä. Ja mä pistän ne vaikka tohon. Tonne säilöön. Sitten mä laitan aina yhden kiven tähän. Aina kun mä saan yhden kierroksen tehtyä. Ja sitten ainakaan me sekaisin noissa kierroksissa. Teitä liian vähän tai teitä liikaa. Ja mä näytän eka nyt tästä yleisliikkeestä tämmöisen. En mä tiedä, onko tämä nyt ehkä perinteisin tapa, mutta se on, mennään tästä niin kuin punnerusasentoon, tehdään punnerus, hypätään ylös ja hypätään ilmaan. Eikö siinä olisi ehkä semmoinen perusversio. Sä voit tehdä myös ihan pelkästään vaan tämän lankku ja ylös, hypyllä tai ilman. Sitten sä voit tehdä punneruksella tai sitten sä voit tehdä tämän, tästä mistä normaalisti vetää pois, sä voit tehdä tähän vielä yhden punneruksen. Sitten nousta ja hypätä. Se on niin kuin ehkä se kaikkein raskaa. Mä itse yritän jaksaa tehdä niitä. Sitten on salkkuvatsoja, eli selälleen maahan. Ja polvet tähän, tai jalat vähän irti maasta. Ja kädet tänne pitkälle tänne pään taakse. Ja sitten vaan vedetään tähän MC-salkkumoodiin. Ja näitä 10. Voit tehdä myös ihan perusvatsoja. Ihan mikä hyvältä tuntuu. Sitten 10 kyykkyä. Eli kyykyt on ihan, voi pitää käsiä niskan takana tai itse tykkään pitää tässä nyrkistä kiinni. Mennään ihan alas. Voi vähän pistää pari joustoa ja ylös. Sitten voi tehdä vaikka pistoolikyykkyä yhdellä jalassa. Mä pystyn varmaan tekemään kokeiluikin aikoihin. Enkä nyt kokeile. Sitten on 10 tämmöistä leveätä mountain climbersia.
Eli taas tähän lankkuasentoon lähtee tällä tavalla toinen jalka tähän niin kuin käsi ulkopuolelle. Sitten ruvetaan hyppimään tästä vuorotelle puolelle toiselle. Näitä 10 puolelle, eli 20 yhteensä. Yes. Mutta tämän voi myös variaationa tehdä ihan normaali mountain climbersina. Sitten 10 lankkuu nousuilla. Paljon lankkupitoisia harjoituksia. Eli lankku. Sitten mennään tästä alas. 1, 2. Ja sitten voi aina vaihtaa, että kummalla kädellä aina lähtee alas. Ja näin edelleen. Siitä jos löytyy joku erilainen variaatio, saa ihan vapaasti tehdä. Siinä meillä on nyt 5 tämmöistä liikettä. Ja tarkoitus ei ole siis tehdä mun tahtiin. Saa tehdä nopeammin, saa suorittaa nopeammin, jos haluu. Hitaammin, jos haluu, ihan miten vaan. Pidä itse kirjaa ittees vastaan, tässä taistelet kuitenkin. Ja sitten kaikkien tämä kuntotestiin osallistujen kesken arvotaan 50 lahjakortti Grindshoppiin. Ja sä voit osallistua arvontaan siten, että ota kuva susta testin jälkeen ja jaa se Instassa ja tägää Reno Academy. Ja jos sä haluat, pistä sun aika myös postaukseen, ei ole pakko. Ja jos sä käytä Instaa, niin sä voit vaikka lähettää meille jollain viestimeen sen kuva ja jotain, niin hyväksytään myös semmoisia vastaanottoja. Ja tämä loppuviikko, eli nyt on perjantai, lauantai, sunnuntai. Tallinne todennäköisesti tulee vasta lauantaina, koska se kestää niin kauan rendaa toi. Mutta jos sä oot nyt mukana, niin loppuviikko aikaa tehdä. Ja me infotaan henkilökohtaisesti sekä Instassa, kuka voitti lahjakortin, ja jos sä voititte se, että Instassa me infotaan vaikka meiliä tai jollain. Hyvä. Ei mitään muuta kuin tsemppiä testiin. Ja aloitetaan lämmittelijöillä. Tässäkään ei ole mitään ajastinta. Mulla on normaalisti semmoinen, mä voin laittaa jonnekin kirjoittaa, mitä mä käytän ajastimena. Semmoinen tosi simppeli ajastin. Ja nämä treenit, mitä tässä on, niin nämä on ihan tämmöisiä omia kasauksia eri liikkeistä, mitä on itse tässä aikojen saatossa itsekin harjoitellut. Hyvä. Aletaan lämmittelee. Otetaan vähän aikaa haarahyppyjä. Veikkaan, että meidän kaikki treenit alkaa tällä. Tämä on ihan paras. Vähän lämpöä. Tosi me käytiin just äsken tuossa ajan parin kilsa kävelyllä, että se oli mulla semmoinen, mistä juoksi alkumatkan. Oli ihan hyvä alkulämpö. Ja muistan nyt tämä ainakin, en tiedä missä sä itse teet, mutta täällä on oikein sairaan kylmä. Tuulee -1. Tosi tärkeä olla sille sisäisesti lämmin, ettei tuu mitään venähdyksiä tai muuta. Hyvä, kyllä se riitä haarahypyistä. Sitten mennään vähän kyykkyyn ja kurotetaan ylös. Ihan niin kyykkyyn kuin pääsee, jos saat, että on jalkapohjat maaskiin. Hyvä, kämmenet maa sylöttää. Jos sylöttää vaan nyrket, sekin on hyvä, tai sormet, tai että vaan kurotus ylös sille, että tuntuu, että pitenee se ainakin 10 senttiä. Sitten alasti näitä muutama. Ylös ja alas. Ylös ja alas. Ja vaikka viimeinen ylös nousemus siitä. Noin. Hyvä. Sitten venytellään reisiä. No nyt on niin kuiva tämä alusta, että voidaan tehdä tämä perinteinen penguin hitchin, mikäli venytys. Eli jalka poikittain tähän eteen, toinen jalka suoraksi taakse ja sitten vaan kroppaa tätä tonttia kohti. Niin pitkään, että alkaa tuntua venytystä takareidessä ja ehkä alaselässäkin. Voi vähän sivuttaa ja keinua tässä hetken. Hyvä. Sitten otetaan toinen puoli. Tosissaan, jos tarvii enemmän lämmittelyä, niin tee ihmeessä. Mulla oli vähän lämpöä tässä ja pohjilla, niin vedän tälle aika pikaisesti vaan vähän vetreiltä poikkoja. Hyvä. Tää oli tää perinteinen tapa venyttää takareisi. Siis toinen on tämmönen tuohon risti eteen. Vähän vaatii tasapainoa poikittaa. Sitten menet vähän kyykkyyn ja painat vaikka kädellä hiukan tätä toista polvea alasti. Rupeaa tuntua täällä
pakaras ja sivupakaras, mikäli onkaan. Niin. Oh, hyvä. Sitten toinen puoli. Oi hitto, näissä jaloissa kyllä tekemistä. Täytyy vielä muistaa illalla venytellä vielä lisää. Hyvä. Sitten on tämmöinen low lunge, mikä onkaan nimeltään. Vähän niin kuin mountain climbers, mutta sitä jalka tuonne suoraksi taakse ja toinen jalka tähän eteen, tähän tyyliin ja kädet maahan ja jos saa kyynärpäät maahan, niin hyvä tai otsa. Mä en tänään saa ainakaan. Kuitenkin tämä venyttää hyvin tuolta haaroista ja jaloista ja etureisistä ja takareisistä. Hyvä. Sitten toinen puoli. Sama juttu. Yes. Hyvä, hyvä. Sitten vielä otetaan vähän hartioita. Voi seistä. Mä nyt oon tässä polvillaan. Vähän pyöritellään käsiä. Sitten otetaan toisesta kädestä kiinni ja venytetään tästä yli. On hirveän huono kuvailee, mitä mä teen, mutta katsii vilkaista ruutua, niin näkee. Noin, sitten toinen käsi. Sitten vielä kerran toinen käsi. Voi vielä katsoa vaikka tuonne vastakkaiseen suuntaan, jos pää kääntyy. Vielä kerran toinen käsi. Katsotaan vielä tuosta ollaan yli. Yes. Mä sanoisin, että me ollaan nyt lämmitelty ihan tarpeeksi. Se on mun puhelin. Eli nyt lähdetään tekemään itse kuntotestiä. Ja mä laitan tuosta ihan kello apin päälle. Tosta. Ja sit mä laitan timerin, paitsi teillä laitan kuin stopwatchin. Ja sit mä pistän tän käyntiin. Katson tekaa, että mulla on nää liikkeet täällä itellä ylhäällä. Hyvä. Onks mä valmis? Ehkä mä oon. Täskään vaikka mä otan kaululiinan vielä vettä. Ehkä mä otan. En ota tätä. Joo, eikä näillä pärjää. Hyvä, nyt mä laitan tuosta ajastimen käyntiin NYT nyt. Ja sit lähtee 10 burpeetä. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä, mitä sitten? 10 salkkuvatsaa. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 kyykkyä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Sitten 10 leveitä mountain climbersia. Lähdetään näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kymmenen lankkuu tämmöisillä käsivarsinousuilla. Nähdään miten käy.
Yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Siinä oli ensimmäinen kierros. Eka kivi tohon. Pikku hoikka vettä. Ei kannata liikaa. Liikaa juu. Voi tuolla muuten. Burbeessa yrbee. Hyvä. Sitten 10. 10 burbeita taas. Yksi. Kaksi. Kolme. Hitaampi vauhti on 4. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Kymmenen salkkuvat saa. Näitä taukoja sitten ensi kierroksella vähän vähemmäksi, niin aikakin paranee. Mut joo, 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Sitten hetkinen, mua hyppää tää. Toivottavasti tää kuuluu vielä. Meni väärään puhelimeen. Joo, 10 kyykkyy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. Sitten 10 leveätä mountain climbersia. No, vaimo voi tulla huutaa sieltä. Himaista, jos ei ääni kuulu. Tämä voisi näyttää peukku ikkunasta, että kuuluuko. No, toivottavasti kuuluu. Hyvä, eli 10. 1, 2, 3, 4, mitä? Okei. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sitten 10 lankkuu nousuilla. Nää oli vielä ottaa nää mukaan. Okei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Joo, siinä on toka kierros. Huikka vettä. Sitten taas vielä yksi. Ah.
Jes, 10 burpeita. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Kymmenen salkku vatsaan. Ole vitsi, poikki. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Tässä on muuttaa kaiverista. Ei ole 10 kyykkyä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Että. Kahdeksan. Yhdeksän. Hyvä, sitten. 10 levetä mountain climbersia. Lähtee. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Heittää. Kahdeksan. Yhdeksän. 10. Tässä on puhelin. Ei haittaako. Mä vetän oppi. Mä itse. Mitä? Onko se nää yhdet lankut nousuilla? Hyvä. Tehdään ne nopeasti pois vielä. Yksi. Toisiinsa. Yksi. Kaksi. Kolme. Viisi. Kuusi. Neljä. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Sitten ajasti pois päältä. 10:44.53. Eli 10:45. Meni tässä setissä. Ensi kerran tavoite päästä alle 10 minuuttia. Katsotaan miten käy. Hyvä. Aika ei tässä on todellakaan ratkaiseva. Ja jos sä jaksat tehdä nämä kaikki, ihan sairaan hienoa jo pelkästään siitä. Jos sä et jaksa tehdä ihan kaikkea, ei haittaa. Sitten vaan lisää treeniä ja tuossa on paljon muitakin asioita, millä pystyy auttamaan tätä kunnossa pysymistä. Apin Grind Pro tuolla jaostossa. Lisää niistä, jos kiinnostaa. Mutta joo, sairaan hyvä, jos olet tässä tähän asti ollut mukana. Edes vaikka olet osan tehty, mutta yritetään niin kaikkea, niin tosi, tosi kova. Hyvä, ei siinä muuta. Venytellään vähän loppuun. Ja sitten muistakaa venytellä vielä juoda sairaasti vettä, mutta itse vettä itse. Vettä vielä myöhemmin. Ah.
Ja nyt tässä on venyttelyitä, niin hän on erikseen laittanut niskoja, koska niitä pystyy venyttämään vähän niin kuin päin tai aika toisessa venytyksessä muutenkin. Niin. Mutta joo, ei mitään. Ruvetaan, että vähän lantion seutuu. Ja varmaan aika montaa muutakin paikkaa venyttää. Eli ruvetaan hissukseen koskettaa tästä aina kädellä vastakkaista nilkkaa. Toinen käsi ylös. Voi vähän aikaa jäädä sinne. Toinen puoli. Toinen. Näitä vähän aikaa. Hyvin naksahtelee jotkut nikamat selässä. Hyvä. Oli siinä. Sitten. Tai ihan etureisiä. Ihan easy biisi tosta nilkasta kiinni. Tämä varmasti osaa kaikki tasapainoilua ja lantio eteen, yläkroppaa taakse ja jalkaa taakse. Voit oikein yrittää työntää tuolla jalalla. Työntää tuota jalkaa tänne. Sitten toinen. Hyvä. Sitten, no niin, nyt taas pingviinivenytykset. Elikkä vankku, toinen vaikka oikea jalka poikittaa eteen. Ja kuin mitään näkyy sinne, mutta poikittaa eteen ja sitten siitä sen verran tonttia kuin mitä taipuu. Mulla nyt taipuu ihan levyksi asti. Tässä on hyvä. Karva suu. Tässä on hyvä hetki venyttää sitä niskaa yhdelle puolelle. Vaihdetaan kohta puolta, niin venyttää niskaa sitten toiselle puolelle. Oi vitsi, se tuntuu hyvältä. Jes. Sitten voi vaikka pienen downward dogin kautta mennä tuohon seuraavaan. Toinen aika poikittain. Takajalka ihan suoraksi, nilkka suoraksi. Sitten vaan tonttia yläkroppaa niin paljon kuin saa. Nyt voi samalla hönyttää niskaa toiseen suuntaan. Oli vitsi, kun venyy hyvin. Eiköhän se aina heti treeni jälkeen myöskään liian kovaa venyttää. Silloinkin voi venähtää. Ei ole itselle käynyt, mutta on kuullut, että voisi käydä. Hyvä sitten. Downward dog ja plankki. Elikkä alaspäin. Tsevakoira. Voidaan sanoa toki alakoiraksi. Eikä sanota, että kuulostaa väärältä. Mut joo, otetaan downward dogi. Elikkä tämmöseen A-asentoon kroppaa ja päätä oikein tonne polvia kohti. Ja sit siitä hitaasti lankkuasentoon. Ja sit lasketaan vielä lantioon maahan ja venytetään vatsoja. Voi vähän tälleen puolelta toiselle keinoa. Hyvä. Sitten takaisin hitaasti. Downward dog. Tässä voi samalla, jos haluaa, niin jalkoja vähän pumpata, pohkeita. Hyvä. Sitten lankun kautta. Ja koobrahan tämän nimi oli. Hartiat taakse. Leuka ylös. Tää on vielä kerran. Asento kroppaan. Lankkuja alas. Ja koobra. Hyvä. Sitten. Hyvä. Sitten ei ole enää yksi mun lemppari venytys noiden pingviinien lisäksi on tää Wild Child's Pose, eli jalat tälleen semilevälleen, urotus eteen ja kroppaa taakse ja
kädet mahdollisimman yhteen ja yritä kurottaa mahdollisimman kauas silleen, että tuntuu, että tuota lapaluiden alta niin löytyy vielä pari senttiä lisää pituutta. Hyvä. Äsken voi venyttää vähän niskoja puolelta toiselle. Jes. Sitten otetaan vähän takaisin. Uudestaan otetaan vähän pidemmältä. Ja. Jes. Hyvä. Eikä me aleta ole aika lailla valmiita tämän päivän treenistä. Jes, jes. Hyvä. Tämmönen tällä kertaa viiden treenin jälkeen taas uudestaan kympissä, niin katsotaan, onko tapahtunut mitään kunnon kohotusta. Käykää tsekkaa Reno Academyn appi, lataaminen ei maksa mitään, sieltä Grind Pro, tämä kuukausijäsenyys. Niissä on viikon ihan ilmainen trial, eli tämmöinen testiaika, että mitään ei, appi ei maksa mitään ja veloituskin lähtee 15 euroa kuukaudessa vasta viikon päästä, eli jos tuntuu, että siellä ei ole mitään sulle, niin lopetat sen vaan. Jos et kerkeä lopettaa ajoissa, niin viestii meille, niin palautetaan tietty raha, jos tuntuu, että se ei ole sun juttu ollenkaan, mutta on aika varma, että siellä on kyllä ihan meille kaikille tosi hyödyllistä sisältöä. Oltiin sitten aloittelijoita tai sitten tosi sikakovia ammattilaisia, niin kuin tässä ollaan, niin kaikkea löytyy sisältöä, niin ei mitään. Hyvin vedetty, ihan varmasti hyvin vedetty. No, unohdin laittaa kolmannen kierroksen. Noin. Ja ei mitään. Ensi perjantaina jatkuu treenit. Normaali viikonlopputreeni, koillaan vähän pidempään, otetaan taas toi 25 minuuttia. Hyvät perusliikkeet, varmasti tulee lämmiä. Paikat taas saa vähän lisää voimaa. Hyvä, ei mitään, kiitos viikonloppuja ja moro.